No niin, tervetuloa tänne Vasama-hankkeen webinaariin. Tälle kevättä järjestetään tämmöinen webinaarisarja Lisäpotkua porokauppaan. Ja minä olen Natalia Kela. Toimin asiantuntijana tässä Vasama-hankkeessa. Vasama-hankehan on aloitettu tuossa kesäkuun alussa 2022. Se on Lapin ammattikorkeakoulun ja paliskuntayhdistyksen yhteinen hanke. Ja tarkoitus on tehostaa poronlihan myynnin ja markkinoinnin sekä tuotannon digitietoa ja selvittää työmenetelmiä, että missä ja niissä olevia ongelmakohtia yhdessä ihan elinkeinon kanssa. Ja tämä, mihin tämä meidän webinaarisarja liittyy, niin on sitten tähän poronlihan myyntiin ja markkinointiin, niin siihen hyödynnettäisiin digitalisaatiota ja innostettaisiin tuottajia sitten sinne ja löydettäisiin niitä ratkaisuja. Ja hankehan on käynnissä tämän vuoden lokakuun loppuun asti. Mutta miepä päästän Mikon sitten ääneen tämänpäiväisen aiheen osalta, eli kyseessä olisi nettisivujen ja verkkokaupan tekeminen ja sen hyödyntäminen sitten poronlihan markkinoinnissa. Ole hyvä, Mikko. Joo, kiitoksia. Eli minun nimeni on tosiaan Mikko Pajula ja olen täällä Lapin ammattikorkeakoulusta ja ohjelmistotekniikan laboratoriosta. Ja koodarina toimin, olen pystyttänyt verkkosivuja ja myös verkkokauppoja tehnyt. Sitten minäpä jaan ruudun. Hetki pieni, missä tuolla on tuo. Tämä on se, missä tuolla share screen ja screen 1 share. No niin, näkyykö teille se tämä slaidi? Joo, näkyy. Hyvä. Niin tässä onkin, hetkinen, tässä meillä on, tämä on itse väärät slaidit tuossa, noin liian keulin vähän, vie full screen mode, näin. Niin, eli tässä on, katsotaan aiheena niin kuin nettisivut ja sitten verkkokauppa, ja ne on, niin kuin, voi olla sille eri asia, mutta tietenkin nyt katsotaan myös, että on sama asia. Eli se voi asentaa, verkkosivut voi olla sille step 1, ja sitten jos semmoisia ei ole, niin ne voi laajentaa verkkokaupalla tai verkkokaupalla erikseen. Mutta katsotaan niin tosiaan, että miten se lähtee rakentumaan verkkokaupaksi. Ja mä keskeytin mun oman esittelyyn, kun mä muistin, että tässä slaidissahan mulla oli tosiaan tästä itsestäni juttua. Ja niin, eli siis AMKin puolellahan me toimitaan niin kuin pystytään verkkosivuja, me koodataan, tehdään hankkeelle juttuja, mutta tietenkään meillä ei ole semmoista niin kuin vuosien kattavaa verkkosivujen ja verkkokauppojen pystyttämistä. Eli että meillä on niin kuin tekninen niin kuin asiantuntijuutta neuvoa ja konsultoida, mutta että siitäkin on sitten olemassa vielä erikseen tahoja. Hauska tavallaan muistuttaa, että tietotekniikan alueella on tosiaan voimakkaita keskitettyjä alueita, missä on erikoisosaajia ja näin poispäin. Niin meillä on yleisempi katsaus, mutta sitten on firmoja esimerkiksi, jotka myy näitä palveluita, missä voi olla vielä niin syvempi tietämys siitä, varmaan ja onkin. Yes. Eli katsotaanpa tämä kokonaiskuvaa. Eli minä halusin näyttää tämän tämmöisen kuvan, minkä mä olen tässä ollut itse asiassa meillä Vasama-hankkeessa semmoisessa tapahtumassa näytetty tämä samainen slaidi, mutta tämä on, tätä näin hyvin minä sen parhaiten osaan kiteyttää, eli tämmöinen 6 stepin juttu päästä tyhjästä verkkokauppaan, jossa on siis ensimmäinen steppi on tämä, että on hyvä, kun aloittaa, jos nyt täysin nollasta aloittaa, niin on olemassa termistöä ja pohjatietoa, jota on hyvä olla alla. Niin kuin voisi kuvitella vaikka esimerkiksi auton omistaminen, että on hyvä tietää tiettyjä asioita siinä vaiheessa, mitä kuuluu, mitä sinne pitää tehdä. Eli ihan niin tiettyjä perustietoja on alla. Niitä ei ole ihan mahdottomasti niitä termejä, mutta että jonkin verran kuitenkin. Että esimerkiksi tässä on esimerkkinä, että niin WordPress-sana osaa erottaa, että mikä on domain, WordPress-palvelun tarjoaja, SSL-salaus, tietokanta.
Ja sitten kun noista on saanut vähän semmoisen käsityksen ja hajun, että ei siis tarvitse osata koodata niitä, mutta ymmärtää mitä ne on, niin sitten saa pystyy kontekstillisesti hankkimaan sitten, on kontekstia riittävästi, että pystyy hankkimaan sitten web-hotellin. Ja kun meillä on joku mikä tahansa nettisivu, niin se pyörii jonkun koneella, johon teidän kone ottaa internetin läpi yhteyden. Niin teidän pitää sitten, jos teillä on oma nettisivu, niin teidän pitää hankkia jonkun toisen kone. Eli täytyy kun saan palvelimiksi sinne jonnekin, tai niin kuin tässä tapauksessa myös web-hotelliksi, mitkä tarjoaa semmoisen valmiin kokonaisuuden hosting-palvelufirmoja, joilta sä saat, jotka valmiiksi tarjoaa sen paketin, mistä saa kaikki, mitä haluaa. Esimerkiksi tässä omaan sen domainin. Ja domaini tarkoittaa siis tätä nimeä verkkosivulle. Että jos minä haluaisin nyt mikonverkkokauppa.fi, niin niiltä löytyy sellainen valmis simppeli kliksutaan lomake, ja sitten se tulee kuukausimaksu alkaa tippua, kun on ostettu se nettisivu. Se hinnat on siis muistaakseni nyt aika vähän hatusta kaivasen, mutta voihan me itse katsoa, katsotaan jossain välissä voidaan vilkaista myös sitä, että mitä se tarkoittaa hintamielessä, mutta että puhutaan niin kuin alle 100 halvimmillaan, mutta tarpeet voi muuttua ja voi haluta, niin kuin, mitä enemmän käyttää rahaa, sitä helpommaksi elämä muuttuu. Halvalla voi päästä, mutta sitten joutuu vähän niin kuin tosiaan tekemään sitten itse asioita. No sitten siellä on yleensä se web-hotelli hankkii sillä tavalla, että siinä ei ole kaikkea valmiina, niin sinne joutuu asentamaan oman sivun, mihin voi olla ihan selkeät niin kuin semmoinen, eli että se verkkosivu, minkä sä asennat, niin on oma ohjelmansa, joka pyörii siellä toisen tietokoneella, siellä palvelimella, siellä web-hotellissa, niin tämä sivustoasennushommeli, niin siihen se voi joutua tekemään, jos se ostaa sen halvimman paketin. Ja se on, mutta yleensä ne on aika helppoja, että se on napsutellaan, että asennappa tuo ja sitten se on siellä valmiina. Riippuu siis, eli tarkoittaa yleensä ne web-hotelli, se firma, jolta te olette ostanut sen osoitteen ja sen palvelimen, niin sitten sillä on neuvon niin helppisivu, että näin asennat sinne kotisivun. Ja sitten kun se on asennettu, niin kuin tässä on se steppi sen jälkeen, niin sitten sinne voidaan kirjaantua sinne sun omaan nettisivun omaan hallintasivuun. Ja siellä hallintasivulla voi sitten alkaa tekemään sisältöä, missä päästäänkin tähän steppiin 4, mitä ei missään nimessä kyllä koskaan niin kuin vähätellä. Eli että vaikka meillä nyt on se sivu pyörimässä, se on siellä valmiina, kuukausimaksut juoksee, kaikki on hyvin, niin se sisällön tuotanto on edessä. Valikot, mitä sivuja sinne tulee, etusivu, kauppa, minusta, tämmöisiä niin kuin yhteystiedot sivuja. Kaikki tämä sisällön suunnittelu ja sen sisällön laittaminen, ja se tehdään erilaisella työkalulla. Se ei ole niin kuin Word tai se on se hallintasivun muokkaustyökalut on omanlaisensa, ja se vaatii omanlaisen totuttelun. Varmaan jokunen opetusvideo siitäkin pitää sitten katsoa, jotta se alkaa sitten sujua pikkuhiljaa, mutta aluksi se varmasti on vähän semmoista tervassaointia, kun ei tunne sitä, että miten mä saan tehtyä vaikka 2 vierekkäistä nyt kuvaan ja tekstin vierekkäin. Kun ne oppii, mitä ne tehdään, niin se lähtee seuraavalla sujumaan, se alkaa päivittelemään sisältö sinne. Mutta siinä vaatii työtä ja jatkuvaa päivittämistä. Ja sitten on tämä maksu, ja sitten kun sulla on sivu pyörimässä, ja jos tosiaan käytetään sitä alusta, mitä me ollaankin tässä, niin kuin, miten tämä mun slaidit pohjaa, että te asennettu semmoinen oma sivusto kuin WordPress-niminen ohjelma, niin sen sisällä voidaan asentaa lisää osia. Ja silloin siinä asentaa semmoisen kuin WooCommerce lisäosan, mikä on verkkokauppa, eli se verkkokauppalaajennus, eli se tekee, eli verkkokauppa lisäosa. Eli se tekee sitä verkkosivusta, mikä sulla nyt on jo, missä voi olla kaikki ne sun hienot sivut, niin sitten sinne tulee lisäksi vielä, sinne ilmestyy sitten näitä tuotelistat ja semmoista, mitä sä voit tehdä sinne. Ja maksutavat, tai mahdollisuudet tehdä sitä semmoinen, että siellä tosiaan kun sä klikkaat, niin sä voit ostoskoriin laittaa asioita ja näin. Niin, ja siitä päästäänkin sen maksupalveluhommaan sinne verkkokaupassa, että semmoinen pitää valita.
Eli tässä stepissä oikeastaan tässä kohtaa on se, että sun pitää, eli kun tässä olet suoraan verkkokauppaan, niin sun pitää niin kuin WooCommerce lisäosaa varten miettiä etukäteen, että miten se niin kuin, tai siinä vaiheessa, kun se on asennettu, jos se nyt on vaan semmoinen, että noutomaksuilla ainoastaan toimii, se siinä vakiona on, että maksa noudettaessa. Mutta että jos sä tietenkin sä haluat sinne jonkun vaikka verkkopankkimaksun, niin sä joudut ostamaan semmoisen palvelun vielä semmoisen erikseen ja linkittämään sen siihen WooCommerceen, ja se on sitten oma juttunsa. Mutta sitten kun se on tehty, niin sitten sulla on toimiva verkkosivu, jossa pystyy maksamaan vaikkapa verkkopankilla. Ja siis toki kerrallahan nämä on paljon tehtävää, mutta nämä kannattaakin niin pilkkoa pienempiin palasiin. Ja voin kuvitella, että osa teistä on jo tässä vaiheessa, sivut on jo, mutta maksupalvelua ei. Että ei ole kuin nämä muutamat stepit tehdä. Mutta katsotaan nyt, jos me ehditään tänään katsoa niitä käytännössä tuossa. Ja no, ehditäänkin. Eli joo, tosiaan tässä oli tämä pohjatiedot. No minäpä käyn nämä kertauksena vähän läpi, että kun me ei nyt jauhoon tuossa niin äkkispäältään tämän, mutta katsotaan tälleen niin kuin pikaisena kertauksena. Eli pohjatiedot on hyvä ottaa haltuun. No siitä sen ei enempää vielä. Meillä on siitä slaidit ja info olemassa siitä, että mitä on termistö. Tänään en niitä en käy tänään niitä läpi, ellei tarvita. Katsotaan, me aluksi ajattelin, että ne voi olla semmoinen asia, että niihin mennään sitten vain niin kuin just tarvittaessa, että mä yritän niin kuin näyttämällä ehkä hahmottaa sitä tilannetta. Sitten joo, tämä on tämä web-hotellin hankinta. Ja sitten on, eli että etsitään erilaisia web-hotellipalveluita, katsotaan sopivin, valitaan vertailla hintoja ja mietitään, että millä alustalla mä haluan mun nettisivut ylipäänsäkään tehdä. Tämä meidän, siis tosiaan nämä demot pohjautuu tähän WordPress-ohjelman käyttöön, mutta että muitakin on. Sitten on se asennusvaihe, mistä mainitsin, minkä voi ohittaa ihan sillä, että ostaa semmoisen niin valmiin WordPress-hostauksen. Eli semmoisen, että ostauksella tarkoitan, että ylläpidon. Eli että ei ostaa web-hotellia sellaisena, missä pohjana, minne sä voit asentaa mitä vaan sä ostat suoraan sen WordPressin, jolloin se on siis teoriassa sama juttu, mutta se on valmiiksi asennettu ja kaikki on sulle tehty niin valmiiksi. Että sä pääset suoraan ohittamaan. Tämän vaiheen voi niin ohittaa sillä. Mutta yleensä maksaa kuukausimaksu, niin se on pikkasen enemmän. Sitten tosiaan se sisältöasia, niin kuin mä täällä on vähän kirjoittanut, että hallintapaneelista tulee loppuelämän kumppani. Eli että sinne sitten aina kun ne sivut on siellä, niin niitä pitää päivittelemässä, sinne pitää kirjaantua tekemään niitä lisää tuotteita, muokkaamaan ja päivittämään yhteystietoja ja kaikkia, jolloin sen kanssa kannattaa olla sinut, että älkää turhautuko siihen hallintapaneeliin. Se on yrittäkää ajatella jotenkin positiivisella tavalla, että se on yksi niitä ohjelmia, mitä vaan käytetään sitten. Niin sitten jos se tuottaa turhauttavuutta, niin se voi olla vaan siitä kiinni, että ei ole opetellut kaikkia jippoja siellä. Niin kannattaa ehkä nähdä just se vaiva, että opettelee sen käytön. Joo, niin joo tämä. Eli sitten kun on tehty tosiaan se nettisivu ekan kerran pystyy, niin nettisivulla pitää olla tietosuojaseloste. No, tätä ei tarvitse säikähtää, niitä löytyy valmiita pohjia, joista voi lähteä rakentamaan sitä. Niissä siis oikeastaan kerrotaan, että mitä tietoa käyttäjästä kerätään. Ja siinä on tiettyjä juttuja, mitä on hyvä tietää, että jos tosiaan te keräätte niitä nimiä ja muita, niin tämä pitää sitten mainita, niin kuin verkkokaupassa on. Verkkokaupassa kerätään nimet ja sähköpostit ja tämmöiset ylös asiakkaista, niin silloin teillä on tämmöinen asiakasrekisteri, jossa te sitten pitää kertoa mainita, että teillä on tämmöinen. Eli tietosuojelusta kerrotaan, että me kerätään ostotapahtumassa ja miksi kerätään nimet ja sähköpostisoitteet ylös. Ja syy, miksi me kerätään, on sen takia, että tietenkin että me lähetetään oikeaan paikkaan ne tuotteet. Niin ja tietenkin nämä osoitetiedot ja muut. Eli niissä kerrotaan näitä tietosuojelua. Siinä on sellaisia tiettyjä pointteja, mitä halutaan kertoa, niin sitten vaan kirjoittaa niistä.
se ei saa olla liian kapulakielinen oikeastaan, tai niin se ohjeistus siinä tietosuojausaloitteen kirjoittamisessa on se, että se ei saa olla kapulakielinen, niin hän helpottaa sen tekemistä. Eli että ei tarvitse tehdä, ei siellä saakaan tehdä kapulakielistä. Kirjoitatte niin kuin se on. Joo. Eli verkkokauppa, kun se tosiaan sitä taas pystyttää, niin kuin mainitsin tuossa aikaisemminkin, niin tosiaan siinä pitäisi maksupalvelu valita, ja silloin pitää just miettiä monia jänniä asioita, kuten esimerkiksi kuukausimaksullinen, että onko se verkkopalvelu sellainen, että siinä on kuukausimaksu, vai onko se täysin joka kerta se vie muutaman prosentin pois siitä ostotapahtumasta niin kuin välistä, vai tämmöinen hybridi, ja että mitä mitä tapoja asiakkaalla on maksaa sen maksupalvelun kautta. Ja sitten yleensä, että mikä on halvin niin loppupeleissä sulle, on se, että se riippuu siitä, kuinka paljon teillä on ostajia, asiakkaita siellä verkkokaupassa. Eli yleensä tietenkin on niin, että mitä enemmän asiakkaita, niin sitä enemmän kuukausimaksuun kannattaa panostaa. Ja jos mitä vähemmän, niin silloin se kannattaa olla sitten semmoinen provikka, että se leikkaa välistä. Ja minä olen itse täällä kirjoittanut, onko helppo ohje maksupalvelun käytölle WooCommercessa, eli käyttäisin valintaperustana myös sitä osittain, että sille löytyy tosiaan hyvä ohjeistus, niin saa helposti käyttöön sen siinä WooCommerce-verkkokaupassa. Tätä slaidia mä yritin mennä päivittää 2023 vuodelle, kun tämä on vähän vanha ja nämä hinnat muuttuu koko ajan. Mutta mä en oikein löytänyt tästä mitään parempaa vielä äkkispältä, ja kun joku on vertailu, tämä on vuonna 2022 muistaakseni, mutta tässä on kuitenkin se hyvä puoli. Tässä saa kuvaa sitä, näiden maksupalveluiden hinnoitteluperiaatteista. Ja vaikka me nytkin kertoisin jonkun, niin ne voi muuttua ihan piakkoin ne hinnat taas vähän. Niin ehkäpä tässä tärkein viesti on se, että on olemassa tämmöisiä maksupalveluita kuin VisvaPay, PayTrail, Klarna, PayPal, Stripe, WooCommercekin. Niin näissä sitten kerrotaan nämä, että esimerkiksi niin tämmöisiä speksejä, just tämä ensimmäinenhän on se, että voiko sen maksupalvelun kytkeä niin, että siinä olisi kuukausimaksuton vaihtoehto, jolloin jos teillä on yhtään asiakasta, niin ei mene yhtään menojakaan sinne. Ja sitten tuolla on tuo transaktiomaksu, eli toisin sanoen, että jos te valitsette vaikka kuukausimaksuttoman vaihtoehdon, niin se transaktiomaksu on varmaan sitten kaikista kallein. Ja sitten nämä eri palvelut eri hintaisia. Osa voi olla ihan selkeästi muuta halvempia, mutta niissä voi olla vähemmän ominaisuuksia, mitä maksaa. Esimerkiksi Stripe on muistaakseni semmoinen, että siinä toimii vain luottokortti. Ja tämä ei sen takia Suomessa, missä tykätään maksaa niin verkkokaupassa tykätään maksaa verkkopankilla, niin se Stripe, vaikka se olisikin halvin, niin se on semmoinen, että se ei monet käytä sitä suomalaisissa verkkokaupoissa just näiden puutteiden takia, että se on vaan luottokarttipohjainen. Kun taas nämä PayTrailit ja Klarnat ja VisvaPay, muistaakseni kaikki sisältää option verkkopankin käyttöön, muistaakseni. Mutta eli nämä kaikki on niinku vaihtoehtona. Ja näistä sitten arpoo sillä perusteella, että mikä on niinku mätsää omiin ominaisuuksiin. On niitä muitakin, muistaakseni OP:lla on, että näitä on enemmänkin osuuspankin joku verkkopankkimaksusysteemi kanssa olemassa. Mutta niitä joutuu vertailemaan, just itse joutuu vertailemaan ja etsimään sopivan. Eli se pitää sitten asentaa sinne sen lisäosa. Esimerkiksi jos otetaan vaikka se VisvaPay, niin pitää asentaa VisvaPay lisäosaa siihen WooCommerceen taas vuorostaan. Ehkä meillä on WordPress, mihin on asennettu WooCommerce lisäosa, mihin on asennettu VisvaPay lisäosa. Ja sitten se VisvaPay lisäosaan pitää ohjeiden mukaisesti laittaa tiettyjä avaimia, semmoisia merkkijonorimpsuja, jotka niin tällä sitoo, että ne kommunikaatio sun ja Visman väliin, sen sun sivun ja niin sen VisvaPayn maksujärjestelmän kanssa on niin nimenomaan, että sä niin kerrot sille VisvaPaylle, että tämä on se sun verkkokauppa. Ja sä tietenkin sen oman niin salasanat käytännössä, voisi ajatella sen näin, jotka sä niin ostat sillä. Ja siihen on ohjeistus, miten se tehdään. Tietenkin niillä yrittää tehdä sen mahdollisimman helpoksi nuo palveluntarjoajat, että ne saa enemmän asiakkaita. Niin lähtökohtaisesti ne kuitenkin yrittää olla niin kuin ihan asennettavissa ihmisen toimesta. Sitten kun verkkokauppojen käyttö on sisältyy kyllä muutakin kuin pelkästään tämä maksupalvelusysteemi, mutta se on aika silleen niin kuin iso erillinen paukku.
mutta että sitten siellä on myös tämä toimitustavat ja alueet. Ja niin kuin, että sä voit valita, että toimitaan vain Suomeen. Ja sitten jos että sun verkkokauppa ei salli toimittavasta muualle kuin niin kuin Suomen osoitteisiin. Siinä varmaan postitusmaana on tarjolla vaan Suomi. Ja sitten sun pitää miettiä se tosiaan, että minkälaisia on, että lisäksi tuotteeseen jonkun semmoisen, että aina kun tuote toimitetaan, niin se plussaa siihen 10 euron toimituskulun. Niitä voi sillä verkkokaupalla säätää semmoisia. Siellä voi olla myös semmoinen joku, että sun prosenttimäärä sitä sun tuotteen hinnasta. Niin, tai tuoten määrään suhteessa vaikka. Tai enemmänkin niin päin jo, että jos on, eikö niin se meni jo, että, niin, että jos sulla on vaikka 2 tuotetta tilataan, niin niillä on se toimituskulu on kaksinkertainen. Mutta sitten jos on pikkutuote, jolla se toimituskulu voi pysyä samana, niin silloin se voi olla sille, että jos niitä on tietyn verran, niin se toimituskulu pysyy ennallaan. Semmoisia joutuu niin vähän miettimään, mutta yksinkertainen on kaunista, että ehkä se kannattaa vaan mennä silleen, niin kuin, että mikä toimii itselle, mutta niitä pystyy niin kustomoimaan siihen siellä verkkokaupan-asetuksessa, niitä toimitustapoja, mutta niihin joutuu käyttämään aikaa miettimään toimitusmaksuihin ja toimitustapoihin. Ja testaamista korostan täällä, koska siitä voit lipsahtaa, että varsinkin pahintahan on, että se lipsahtaa joku sellainen pöliä juttu, että niin kuin yhdistelmä, että voi maksaa käteisellä, mutta saa silti tehdä toimituksen. Eli että toimitetaan, mutta maksu on käteisellä, lipsahtaa sinne asetuksiin. Tämmöisiä epäloogisuuksia on hyvä katsoa ja tarkistaa, ettei semmoisia lipsahda, ettei niin kukaan voi vahingossa vaikka, niin kuin, tai ei ole semmoista tilannetta, että joku oikeasti on verkkokaupan kanssa maksanut jotakin, ja sitten ei ole voinut oikeasti ostaakaan verkkokaupan kautta, vaan se olisi pitänyt hakea, tai että se ei olisi ollut postitettavissa. Sitten joutuu itse postittamaan jotain massiivista juttua. Tai sitten toinen just keissi, jos tämä niin kuvaili missä aikaisemmin, että joku ostaa jotain, mutta ei maksa mitään, ja sitten sä toimitat sitä huomioon jälkeen, että ei perhana, että sehän on sovittu maksaa käteisellä, että sille ei tullut, niin se ei ole niin tavallaan maksanut vielä sitä tilaustansa. Ja joo, ja sittenhän tulee, mutta siis noiden kanssa, mitä mä äsken mainitsin, noista me menen takaisin tänne vähän sen, niin verkkokaupan käytössä näitä juttuja, nämä on nopeasti aika simppelisti, jos laittaa vaan silleen, että kaikki tuotteet, jotka verkkokaupassa niin on tosiaan tilattavissa, ja sitten laittaa siihen vielä jonkun semmoisen, että ja niissä on joku toimituskulu, mikä on laitettu per tuote, ja sitten se kertaantuu vaan se toimituskulu. Ja sitten niin tavallaan yksinkertaista lähtee liikkeelle ja hiostaa sitä mukaan sitten, kun se haluaa ja uskaltaa monimutkaista, kun tulee enemmän sinuiksi sen kanssa. Joo, toimitusehdoista, niin semmoinen, että se pitää kirjoittaa verkkokaupalle. Ja siitä ne yleensä, ainakin minusta niin ne maksupalvelun tarjoaa valmiin pohjan siihen, että minkä päälle te kirjoitatte ne toimitusehdot. Eli se oli itse minusta vielä helpompi, tuommoinen toimitusehdon tekeminen on helpompaa kuin sen tietosuojaselosteen tekeminen, että se niin noudataan perusverkkokaupan toimitusehtoja, jotka on aika samat niillä kaikilla. Niillä on tietyt periaatteet. Me voidaan vähän vilkaista semmoista. Katsotaanko esimerkkisivuuni netistä. Ja joo. Niin oikeastaan tässä, missä tämä lopussa nämä kuvat on, niin sanoisin, että työlätä on, mutta tosiaan se on vaiheistamalla työläs asia saadaan helpommaksi. Ja tosiaan monethan tästä voi olla eri vaiheissa. Eli mä näkisin, että ensin tähtää omien sivujen olemassaoloon ja vasta sitten tähtää verkkokauppaan. Mutta jos tietenkin suunnittelee yhdessä ja ajattelee, että ne pitää toimia tosi hyvin yhteen tai on joku kokenut tyyppi, joka sanoo, että tämä palassa meneminen aiheutti päänvaivaa, niin sittenkin asia erikseen. Eli silloin yleensä helposti viittaan siis tällaisia, että sitten on, jos joku ehdottaa, että jos sä aiot tehdä niin kattavan ja ison verkkokaupan niin suorilta lähtökuopista, niin voi harkita sitä, että sitten niin sijoittaa rahallisesti siihen, eli ostaa semmoisia kattavia palveluita, joista saa valmiina verkkokaupan valmiina vaikka sen nettisivun. Ja sitten on niin kuin kaikki pyörii kunnolla ja ne järjestelmät toimii johonkin sun omaan firman niin kuin tämmöiseen varaston kirjanpitoon. Mutta nyt mä niin ehkä menenkin aika pitkälle siinä ajatuksessa, että ehkä se olisi enemmänkin, ajattelin mielessä, että jos tässä nyt on niin aloittamista lähdetään sen aloittamisen näkökulmasta, niin silloin tietenkin tässä ajatuksessa on se, että jos moni asia on uusi, niin
niin voisi tosiaan niin kuin muistaa pitää mielessä, että sitten kun tuotta sivun pystyy, niin on hyvä ehkä tietää, että siihen voi sitten, jos on WordPress-pohjainen, niin se voi laajentaa tarvittaessa, ja kun on ehtii aika ja muuten, niin verkkokaupalla. Ja niin monet tekee, että se on nimenomaan, että se ei ole mikään outo ratkaisu, vaan hyvin yleisesti käytössä pienillä PK-yrityksillä. Jep. Eli siinäpä noista slaideista. Tuliko tuosta muuten mitään kysyttävää mieleen, vaikka Sara Natalialla tästä asiasta? Näytän tässä tämmöisen samalla. No joo, ihan tälleen, ei nyt suoraan ehkä noihin sun slaideihin liittyen, mutta että kun ajatellaan, että someahan hyödynnetään tosi paljon nykyisin tässä markkinoinnissa ja myynnissä, niin mitä hyötyjä sinä näet tai etua sinä näet siinä, että on ihan perinteiset kotisivut, jos nyt ajatellaan tämmöistä porolihan kauppaa tai jotain poroyritystä? Joo, sehän on joo, hyvä kysymys. Mä joudun vastaamaan tuohon vähän niin kuin silleen, tietysti, että sinähän tunnet varmaan alaa pikkasen vielä enemmänkin. Mä ehkä vastaan yleisemmin niin kuin mallina muilta aloilta. Niin ajatellaanpa vaikkapa joku, mikähän olisi semmoinen hyvä ala. Kokeillaanpa, että mä teen vähän tämmöinen lampaanliha. Niin jos mä teen tämmöisen haun, niin kotisivullahan, no joo, siis totta kai somellahan sä voisit nostattaa, sun sometili voisi pamahtaa tähän. Ensinnäkin yksi, mitä yritin miettiä, että täällä on tämä Pekolan tila, tämmöinen tulee täältä heti jo yksi, joku on tehnyt kotisivut. Niin toi nettinäkyvyys oli niin tuolla mainonta, just se tavallaan, että jos joka tapauksessa on tarkoitus, ei kokin pointissa just se, että jos myydään suora myyntiä tehdään, niin se näkyvyyden parantaminen, sulla on joku niin kuin osoite, ja hei, eikö siinä ole se, että lihaa ei saa myydä somen kautta? Joo, niin se taitaa ainakin Facebookin ei tällä hetkellä, tai myy, en tiedä Instagramin miten siellä. Niin on. Brändin rakentaminen ja sitten noiden sääntöjen niin kuin välttyminen tuommoisilta sääntömuutoksilta toimiessa niissä ympäristössä. Mutta silti niin kuin ne sometilit on varmaan niin kuin hyvä olla olemassa just sitä brändin rakentamista tai niin kuin erittäin tarpeellista. Mun ekspertiisit ei ole niin kuin hulluna siinä, se on nyt teknisen puolessa web-sivun teossa, niin tämä some-näkyvyyden luominen ei ole mun niin kuin oma vahvuus. mutta toi niin kuin, no nuo syyt, niin kuin mikä minä pystyn niin kuin kertomaan ainakin. Joo. Ja tässä kun mä kattelin muuten tässä, niin tällä on niin ihan selkeästi tämä näyttää olevan tämmöinen niin kuin, tämä on käyttää joku Weebly, en tiedä mikä tämä on, tämä näyttää olevan tämmöisiä, niin kuin, että muitakin palveluita on. Eli täällä on joku taas, että luo oma web-sivu. Mä luulen, että tämä ei käytäisi WordPressia, vaan tämä rakentaa joku oman verkkosivun rakennustyökalu, millä kliksutellaan asioita. Niin se on sillä tehnyt nettisivut, jossa on näköjään nämä niin kuin sivut täällä, mutta onko täällä mahdollista koko valikoima löydä täältä? Niin, eli niillä ei ole niin kuin verkkokauppaa sinänsä, vaan niillä on tämmöinen nettisivu, missä hinnasto on listattu. Eli ne on jo sillä tavalla tehnyt tämän. Ja tässä niin kuin, ja ne on saanut varmaan tämmöisellä Weeblyllä, mä voisin kuvitella, että tämmöisellä valmiilla ilmaisella web-sivubuilderilla, mistä ne on voinut varmaan maksaa jotakin, koska niillä on tuo nimi sidottu tuonne. Niin oletan, niin se voi olla, että se on katson, että heidän mielestä tämä on hyvä tapa saada niin kustannustehokkaasti ja helppokäyttöisesti sivut. Sitten mä löysin tämmöisen ihan äsken tässä ennen kuin me tultiin tänne. Tiedätkö, onko se kuullut tämmöistä? Onko tämä joku niin kuin alan ihmisille tuttu liike, tämmöinen porolihan erikoisliike? Heinoset Oy. No mie en ole kyllä koskaan törmännyt tämmöiseen. Mutta... Kato hei, Turun kauppahallissa. No niin. No, mutta tämän mie nappasin siksi, koska näillä on verkkokauppa. Niin tässähän näkyy esimerkkiä. Ja mä kattelin muuten, että tämä on
sori mä tein tämmöisen kooditerkistyksen, mutta minä katson, että kyllä, tämä on WordPressillä tehty, tämä sivu. Ja, eli ne on niin kuin tänne perus näitä sivujuttuja laitellut, näitä informaatiota asetellut ihan niin kuin väittää sille, että olisikohan ne tilannut joltain, ostanut joltain niin kuin verkkokauppasivufirmalta nämä layoutin teot, koska näissä on tiettyjä tämmöistä niin kuin erikoisratkaisuja, niin kuin jotka voi olla, että ne ei välttämättä edes ole itse tehty, tai sitten voi olla, ei minä sitä. Mutta nämä, mikä on kauppa täällä. Niin tässähän meillä on nyt niin kuin, WordPressin varmaan niin kuin WooCommerce-laajennuksen tämmöinen niin kuin yhdenlainen tuotelistaus. Ostanko tuosta vaikka pistäpä kassan hyllyt, vaikka lämmin sävyistetty poronpaisti. Tässä näkyy tämä muuten ominaisuus. Kato, näissä on tämmöinen niin kuin valinta, että osan tuotteista on perustuotteet ja osa on semmoisia, missä on semmoinen valittava kategoria. Niin kuin, jos ostaisi vaikkapa sukkia, niin se on punainen sukka vai vihreä sukka. Mutta tässä on, lihassahan tämä menee kätevästi, että täällä on tämä painokategoria. No lisätäänpä ostoskori. Niin nyt, no niin, on hyvä. Nyt mulla on ostoskorissa. Täällä sivussa on hyvä. Siellä on näkyvissä tuo symboli lisätty tuonne sivulle, että pääsee tuonne näkee tuon. Ei ole siis sinänsä pakollinen, jos semmoinen olisi, mutta on tietenkin ihmiselle helppo. Me itse tykkää, että se näkyy siellä. Niin. Nyt kun mä menen tänne kassaan, niin minäpä siirryn tuonne kassalle. Katsotaan vaan näkyy tällä, mikä maksujärjestelmä täällä on käytössä. Aivan. Eli nämä ei ole ostanut mitään maksupalvelua vaikuttaisi sille. Eli että maksu tehdään toimituksen yhteydessä. Eli niillä ei ole mitään tämmöistä niin kuin, eli niillä ei ole ostettu, ne ilmeisesti tällä tavalla, en mä usko, että se tarkoitus on säästää, vaan tietenkin, että voi olla, että ne tässä, mitä ne niin kuin kokee itse, että heillä on niin kuin tämmöistä, että onko niin elintarvikkeessa, niin sehän on kylmäketju katkea, niin miten sä myyt tämmöistä niin kuin kylmässä säilyttävää tuotetta postin kautta, niin se voi olla tietenkin vähän semmoinen juttu, että nämä on ratkaissut sen tällä tavalla. Mutta tämä on siinä mielessä just hyvä, mä näen tässä myös liittyen tuohon Sara Natalian pointtiin siitä näkyvyydestä, niin sitä ainakin näillä niin pystyy jo ihmiset, jotka aikoisi tulla vaikka paikan päälle ostamaan, niin ne pääsee selaamaan tuotteita ja katsomaan, mitä on myytävissä, niin ne niin kuin on etukäteen jo tietoisia siitä, että ne haluaa ne näkee, että sulla on sitä saatavilla, niin ne voi sitten tulla luottavaisin mielin ostelemaan. Ja ilman tätä nettisivua ei sitten näkisi täällä katalogissa, täällä tuotelistauksessa, niin pääsi näkemään. Ei pääse niin kenellekään mainostamaan, että mulla on tämmöistä myytävänä. Hirveän niin hyvin. Tai niin kuin ellei just tee somepostauksia, mutta sekin on kyllä hyvä pointti, että tässä on tämä lista. Niin kuin tarkoittaa, että kaikki on sitten niin kuin, no tämä tuotekatalogi, kauppa. Olisikohan mulla mistään maksupalvelujärjestelmästä mitä esimerkkejä sivua. Katsotaan, tuossa on tuommoinen, hei, tiedätkö se Vigeli? Joka tekee näitä poronnahkatuotteita. Näyttääkö tutulle? Minun olen näin. Niin tässä näillähän on, me muistan, että näillä on joku maksutapa. Eli jos nyt lisään tältä tuotteen ostoskoriin, ja Vigelillähän on WordPress tässä. Tässä on tänne pitää kirjoittaa, niin kuin, tässä näkyy se sisällöntuotanto, jonkun on pitänyt ottaa kuvia, tehdä näitä. Niin sehän oli sellaisilla esityksissä tosiaan kertoi just näistä, että niillä oli nämä kuvaussessiot, kun ne tekee näitä sisältöjä ja valmistaa näitä. Niin täällä ostoskorissa, missä on ostoskori? Mihin se menee tuonne? Näytä ostoskori. Noin. Ollaan ostoskorissa. Niin täällä on toimitus Suomeen. 4,90 on kiinteä postikulu. Sitten perustaa WooCommercen tämä tämmöinen laskutustiedot juttu. Niin OP Payment Service for WooCommerce näyttää on käytössä tässä vaiheessa. Niin täältä voi sitten valita, tämä on nyt se maksupalvelu, eli tässä näkyy, miltä se näyttää asiakkaan näkökulmasta.
Eli ne on asentanut sinne se OP Payment Servicen maksupalikan. Ja täältä sitten asiakas valitsee tänne, että minä maksan tästä jollain vaikka verkkopankilla tai mobiilepeillä tai Pivolla. Ja sitten sä maksat sen ja sulle tulee sitten sähköposti tai sinne WordPress-sivulle ilmoitus, että on tullut uusi osto. Ja sitten ei muuta kuin paketoimaan. Ja itse asiassa paketointivaiheessahan on vielä sitten sekin muuten, että nämä postitusten sopiminen. Eli että jos te tehdään niin jonkun näiden, te voi tarvita tehdä sitten jonkin sortin sopimus semmoisen niin kuin, mikä menee sitten mun niin kuin, ihan tietämyksen ulkopuolesta pikkasen, että siihen, mutta mä tiedän, että semmoinen on hyvä olla varmaan semmoinen sopimus jonkin postittajan kanssa, että vaikka postin kanssa, että silloin te saatte niin kuin, että minkälaisia toimituksia teillä tulisi olemaan käytössä. Mä en ihan tarkkaan tunne, mikä se hyöty siinä, mutta tavallaan miten se menee siinä käytännön sellaisena, koska siinä vaiheessa se on niin kuin nettisivun ulkopuolista hommaa ja mun fokus tietämys on siinä web-sivussa. Mutta yes, eli katsotaan, miltä se näyttää nyt tämmöinen verkkokauppa, jos tämmöistä lähtisi tekemään itse. Eli mä pomppaan semmoisen vaiheen, että mulla on tässä omalla tietokoneella pyörimässä tämmöinen kuin verkkokauppasivu. Näin. Eli tämä on käytännössä nyt siinä tilanteessa, että tämä on täysin vasta asennettu WordPressi. Eli toisaalta, jos me katson näitä mun steppejä, niin tässä ollaan menossa kohdassa, että ollaan tavallaan, että oma sivusto on asennettu kohta. Itse asiassa, hei, mä voisin vähän pikkasen peruuttavasti näyttää web-hotellista infoa. Sori, mitä tässä pomppaan pikkasen, mutta me haluan näyttää, että ennen kuin mä menen tuohon, niin me näytän pikkasen verkkosivuilla. Eli tässä on esimerkiksi yksi esimerkki tämmöisestä web-hotellitarjoajasta. Muitakin firmoja on. Todennäköisesti en mainosta yhtä firmaa, mutta näytänpä yhden vaan, missä on tämmöisiä niin kuin hintoja. Eli tässä on just esimerkkihintoja, mitä näillä on, että joku web-sivu alkaen 2 € kuukaudessa. Ei paha, mutta just se, että se voi olla aika mitätön paukku. VP Cloud eli valmiiksi WordPressi, niin on kalliimpi, mutta tosiaan sitten saatte valmiiksi nämä kaikki jutut siellä. Me katsotaan web-hotellin näitä hinnoituksia. Täällä sisällä on tämmöinen niin kuin eri hintoisia, eli tämä mini on luultavasti ei olisi fiksuun tapa lähteä tästä liikkeelle. Kehtaisin sanoa, että tämmöisestä liian yksinkertaisesta asetuksesta. Et siellä voi olla, että siellä tarvitaan, niin kun on parempi, että siinä on vähän enemmän tilaa kuville ja grafiikalle ladata sinne web-sivulle ja muita ominaisuuksia mahdollisesti täällä on, että se pyörittää enemmän. Yleensä niissä jotain datarajoituksia saattaa olla vähemmän näissä, mitä kalliimpi se on. Mutta ei nämä niin kuin sille äärettömän pahoja hintoja ole niin kuin kenellekään mikään näistä. Ja tämä VP Cloudiakin mä mietin, että tuolla pääsee suoraan tavallaan tähän vaiheeseen, että sulla on sivu valmiina. Me ei se kirjaudu ulos tästä ihan vaan siksi, että näytän sen sivun, että miltä se näyttää. Eli tältä se näyttää nyt asiakkaan näkökulmasta. Mun täytyy mennä niin WordPressille tämmöinen VP-admin. VP-admin. Ja mä menen tänne WordPress-ohjelman kirjaantumissivulle, jonne mä nyt tänne testiverkkosivun kirjauduin. Tässä on se mainitsemani hallintapaneeli, jonka kanssa kannattaa olla sinut. Eli täällä WordPressissä tällä hetkellä voidaan, niin kuin, täällä on sivulista, jossa mä voin, no siellä on tietosuojaselostajan luonnos valmiiksi täytettynä. Eli WordPressin mukana tulee tämmöinen tietosuojaseloste pohja. Tämä mainostaa tämä lohkoeditoria, minun pikkasen se näyttää, eli kuinka täällä editoidaan sisältöä. Tämä lohkoeditori on minusta ihan kätevä. Eli täällä on tämmöinen valmis rakenne, missä on nämä perusotsikot. Ja tästäkin voi lähteä liikkeelle, että laittaa tänne suositeltujen tekstiin, sillä alettu sen korjaa nämä omat tekstit, mutta katsoo näistä sitten mallia.
käy vaikka lukemassa muiden firmojen tietoisia selosteita. Ja niin kuin, ei niin kuin kirjoita toki mitään sattuu, mutta niin kertoo tavallaan sen, että kertoo sen, mitä te keräätte. Ja voi olla, että sitten joutuu vähän konsultoimaan jotakin. Minä kuitenkin julkaisen tämän tietoisen selosteen tuonne sivulle. Ja nyt mä itse asiassa avaan toiseen välilehteen tämän. Täältä se näyttää nyt tämä sivu nyt. Eli se lisäsi tuonne valikkoon tuon tietoisen selosteen. Se nyt tällä hetkellä automaattisesti jo kaikisen sivu, minkä mä teen. Kun mulla on tämä esimerkkisivu tällainen valmiinen. Mä lisään tänne uuden. Tervetuloa kauppaan. Niin. Mä lisään tähän vaikka yhden just semmoisen kuvaa. Mä lisään kuvaan tähän. Täällä on semmoisen mediakirjasto, minne näitä kuvia lataantuu, mutta niitä voidaan ladata koneelle. Mulla pitäisi olla, jos kuvaatkaan, niin se on muutamia semmoisia satunnaisia kuvia. Mä laitan tuosta tommosen vaikka tuohon. Näin. Ja mä laitan tuosta sen vähän koko leveäksi. Ja kuvitella, että tässä voisi olla mutta hei, tässä voisi ollakin, että mitä jos tähän laittaisi meidän niin tervetuloa kauppaan tämän kuvan sisälle. Niin mä itse asiassa teinkin niin, että me voidaankin tehdä sen sijaan, että poistan tämän kuvan ja mä laitan semmoisen kansi-blogin. Eli täällä on, näitä blokkeja on täällä niin kuin kasapäin kuvia, gallerioita valmiina, ääni, mediateksti. Mutta mä käytän semmoista kuin, eli se niin kuin koostuu, tätä se lohkoeditori tarkoittaa, että no mä käytän sanaa blokki, se on englanninkielessä käytetty sanaa blokki, mutta mä yritän käyttää sanaa lohko. Eli kansilohko. Mä laitan sen tuohon ja mä avaan mediakirjasta kuvan ja mä otan nyt sen kuvan, mikä tänne nyt on ladattu valmiiksi, niin mä käytän just sitä. Niin tässä lohkossa on tämä otsikko valmiina. Ja mä saan kätevästi ton koko leveäksi. Tähän mä kirjoitan, että tervetuloa kauppaan. Ja mä laitan tähän, onko tämä etusivuksi laitan, otsikoksi laitan verkkokauppa Oy. No niin. Ja nyt mä julkaisen tämän sivun. Ja nyt kun mä menen katsomaan tänne, refreshataan tämä sivu, niin ei se etusivuna täällä ole, vaan se on tullut tänne verkkokauppa Oy-sivuksi tässä. Tältä se näyttää nyt asiakkaan näkökulmasta. Mutta alkaa muutoutua, eikä? Pikkuhiljaa. Ai niin, se mun leikkifirman nimi on Rantavitikan liha. Mutta ja nyt tämä sivu pitää sitten asettaa etusivuksi. Ja me voin oikeastaan tehdä sen niin kyllä mieluusti, että tässä vaiheessa, kun mä katson näitä mun listoja, niin tämä WordPressissa on sillä tavalla, että tämä on semmoinen työkalu, eli nyt hetkellä mä pomppasin tässä vähän liikaa, eli täällä WordPress muokkaa sitä sivuja yhtä, mutta sitten täällä ulkoasussa on tämmöinen muokkain, jolla muokataan niinku niitä muita asioita, kuten tätä valikkoa tällä ylhäällä. Mä voin tätä valikkoa muokata, aivan peruuta, mun täytyy katsoa mieluusti täältä, eli mä katson, että siellä on sivustojen listaus. No mä itse painan muokkaa, muunnan linkeiksi, joka tarkoittaa sitä, että nyt siinä on joka ikinen sivu niin kuin tämmöisenä. Mä voin niin kuin valita, mitä siinä valikossa on. Nyt kun mä teen uusia sivuja, ne ei tuu tänne kaikki. Esimerkiksi mä haluan vaikka tämän tietosuojaselosteen, niin mä haluan pois tämän täältä valikosta. Nyt mulla on esimerkkisivu ja verkkokauppa ja pannaan tallennan. Ja tämä on niin, että tässä on tämä etusivun sisältö koostuu sisältölistaus ja artikkelin sivurakenteesta täältä. Eli ja etusivu näkyy täällä tälle sivupohjissa, jos etusivu ja näytä artikkelin, jos etusivu on asennettu. Mutta siellä on semmoinen mahdollisuus tuolta, että mä voin valita, muistaakseni lukemisessa on tämä, että valitse kotisivuna näytä sivu. Ja valitaan tämä verkkokauppa Oy-sivu, minkä mä näytin, panen tallennan. Ja nyt sen pitää olla niin, että kun mä menen tänne etusivulle, niin nyt se näyttää sen sivun, mikä mä just tein, eli tämä on niin kuin nyt etusivu. Ja tietenkin tässä vaiheessa, jos mä haluan tätä pientä viikkasta valikossa, niin mä olisin vaihtaa noiden paikkaa toisekseen, niin mä menen sitten takaisin sinne ulkoasumuokkaimeen. Ja mä muokkaan tätä yläpalkkia. Sillä on
se on sivupohjan osana tämä header, niin kuin englanniksi kutsutaan tämä yläpalkki, niin sitä voi muokata tuolta, menee klujat. Niin nämä on niin kuin sivun osia. Footer tarkoittaa sitä alaosaa sivusta ja header tarkoittaa sitä yläosaa. Se kommentti, että miltä kommentit näyttää. Täällä voi olla muokata niitä rakenteita. Niin mä voin ottaa tuosta ja minä muokkaan taas jälleen tätä. Mä vaan tuon työkalun navigaation, mitä katson, mitä blokkeja, kun näitä lohkoja siellä on, niin mä vaan drag and droppaan tuon tuohon ylemmäs. Ja oikeastaan voisin nimetä tämän tekstin hetkinen näin, eli tämä on sama sivulinkki, mutta mä kirjoitankin siihen, että etusivu, näin, tallen, noin, ja nyt kun mä refressaan, niin se on noin, ja tämä etusivu avaa tähän Verkkokauppa Oy-sivuun. Mä vaihon sitä valikosta sen linkin, niin kuin sen tekstin nimen. Ja tänne alas mä haluaisin vaikka sen, jos mä haluan tänne footeriin, eli tätä kutsutaan tämä pohjaosioon, tai niin kuin englanniksi sanoo vaan footer, en tiedä mikä ikinä se voisi olla suomeksi, mä haluan sinne sen tietosuojaselosteen, niin mä menen, että se on sivupohjan osana, menen footeriin ja lisään tuohon uuden valikko, vaikkapa uusi navigaatio. Ja katsotaan, mitä se näyttää navigaatiossa. Siinä on etusivu, esimerkkisivu. Mutta mä en halua kumpaakaan noista sivua, mä haluan sen tietosuojaselosteen. Niin mä haen tuohon plussalla uuden ja poistan nämä muut tästä. Poista ja poista se pelkkä tietosuojaseloste. Tallentaa. Näin. Ja noin, nyt mulla on tietosuojaseloste siellä. Tämä vaan sen. Ja tässä on tietosuojaseloste. Mutta tuossa tulee just tämmöinen, kato mä rikoin itse tuon valikon ja tämmöistä värkkäämistä tapahtuu. Nyt mulla yllättäen on tämä, että se muokkasikin molempia navigaatioita. Eli mulla varmaan on näitä valikoita liian, se käytti se samaa, eli niin joo, mä toin kato sen päävalikon sieltä ja mä loin tänne sen. Niin mun olisi pitänyt tehdä se enemmänkin niin, että kun mä panan tämän navigaation, niin mun olisi pitänyt luoda uusi navigaatio tästä navigaatiosta, eikä muodostaa tuommoista, itse asiassa tuolta asetuksista, tuossa hammasratassa, täältä valikko, niin mulla on tämä otsakevalikko oli valittuna, niin mä muokkasin sitä. Sen sijaan mun olisi pitänyt tehdä tähän, että muokkaa valikoita ja, täällä on navigaatiovalikot, niin lisää uusi footer, niin julkaise. Eli tavallaan nyt mulla on, kun menen takaisin sinne editorin puolelle, nyt on 2 tässä, joo kyllä hyvä. Mennään takaisin sinne ulkoasut muokkain ja footeriin. Tuonne sivupohjan osaan footer. Eli tässä myös itse hyvin niin näkyy tuolta se, että me otan tähän footer-valikon. Footer-valikko on tyhjä, siinä ei ole mitään vielä, mutta mä laitan tässä tietosuojaselosten noin. Tallenna. Ja nyt meidän pitää mennä takaisin sinne headeriin ja se yläosaan otsikkoon ja mennä korjaamaan tämä valikko, minkä mä nyt sotkin ja lisätä sinne se Verkkokauppa Oy, kirjoittaa siihen etusivu ja plussata siihen se toinen sivu, eli tämä esimerkkisivu. Ja mä otan sitten, poistan tuon tietosuojaselosteen pois. Tässä kun mä katson tältä asetuksesta, tämä asetuspalikka näyttää nyt tavallaan tämän navigaatiolohkon asetukset tässä nyt, niin sitten siinä valikko on nyt otsake. Jep. Nyt refresh. Tada, etusivu Oy. Pikkasen vielä käydään fiksaamassa tuolta. Ups. Härnä. Hitsi. Toimi toi undo-nappi näköjään. Delete. Noin. Nyt. Tällä. Ja nyt meillä on niinku perussivu riittävällä tasolla. Siis joo, tämä on hienolla tavalla esimerkiksi sitä, että kyllä sen vähän niin joutuu niin näitä niin asettelemaan, opettelemaan, käyttämään
tai nyt työkaluja aina per sivukohta tappelemaan. Ja mitä tulee ulkonäköön, niin tosiaan WordPressissä on ulkoasuteemat, niin täällä on nyt mulla mitä teema, mitä muokkasi, on tämä vakiona, täällä on tämmöinen 2023, eli 2023 teema, WordPressin vakioteema tässä mulla käytössä. Ja siinä on tämmöiset kyseiset esittelemäni kaltaiset muokkausominaisuudet. Mutta WordPress on olemassa ollut niin kauan, niin yli 10 vuotta, ja koskaan varmaan lähetty jo 20 vuotta jo, niin on se varmaan jo 20 vuotta vanha. Niin siinä on, ei nämä 20 vuotta sitä editointia ollut tämmöistä lohkopohjasta. Ja siellä ei voinut aikaisemmissa, niin se vanhemmissa ei pystynyt muokkaamaan näitä yläpalkkeja ja alapalkkeja yhtään itse, että ne tuli aika lailla tuon teeman mukana. Että se teema, minkä sä asensit, esimerkiksi jos mä täällä panon lisää teemaa, niin täällä on näitä teemoja, jotta se netistä lataa just, että näitä on hirveästi. Ja ne osa niistä tukee, mitä minä äsken demotin, tuollaista lohkoeditointia, ja osa niistä ei. Se lohkoeditointi on silleen uusi ominaisuus, se on ollut vasta muutaman vuoden. Eli siis ei enää maailman uusin, mutta kuitenkin sen verran, että kaikki ei ole vielä siihen, nämä 20 vuotta sitten tehdyt teemat, niin ei toimi sillä. Eli sitä voi nyt tosi paljon, se on kauan ollut olemassa, 20 vuotta WordPressia, varmaan puolet maailman internetsivusta on näitä WordPress-sivuja. Mutta että tällä voi sitten tosiaan, mutta se tarjoaa sitä, että se voi olla, eli siinä näkyy vähän tämä vanhuus tämmöisenä sekalaisena käyttöliittymänä, missä on aika paljon niin kuin tämmöistä, niin kuin, tämä on aivan erinäköinen kuin se nämä muut korjausjutut täällä, tai niin kuin muut editointisivupaikat. Kun taas tämä näyttää siltä, miltä se varmaan näyttää ne viimeiset 10 vuotta nämä asetussivut täällä. Ja tämä muokkaa on taas ihan uutta. Eli näkyy tämmöinen niin kuin, sekalaisuus tässä. No minä asennan, että se on se lisäosa, niin mä asennan verkkokaupan. Eli lisäosat valikosta mä painan lisää uusi. Etsitään WooCommerce. Ja siinäpä se. Yli 5 miljoonaa aktiivista asennusta. Hyvä asenne. Tämä on oikein. Tässä näkyy näitä maksutapa-lisäosia, mitä voi asentaa sitten niihin, kun on valinnut sen omansa. PayPal, Stripe esimerkiksi tässä näkyy. WooCommerce on aika iso lisäosa, eli sen asentaminen kestäneekin jo vähän aikaa tuossa. Hei, kysykää keskustelua välissä, jos tulee jotakin kommenttia tähän, että tässä olisi niin tämmöinen, voi olla, että se on vähän niin internetusta. Ja kun mä voin olla, että mä menen liian niin kuin nopeasti, mutta yritän tätä niin vähän ehtiä demottaa tiettyjä asioita. Mä painan nyt sitä ota käyttöön nappia tuossa lisäosalla. Lisäosa kun asentaa, niin se aina pitää erikseen painaa ota käyttöön. Ja niin WooCommerce avaa tämmöisen WooCommerce on koodattu tämmöinen niin kuin tämmöinen asennusohje. Tai mikä tämä on tämmöinen, no tämmöinen. Minä laitan tuon, joo, mä varmaan tarvitsen näin. Ei kiitos. Ruoka ja juomat, jatka. Fyysiset tuotteet, lataukset, tilaukset, jäsenyys, eli mitä ominaisuuksia verkkokauppaan tulee, eikä nämä muut maksaa, mutta me mennään pelkillä fyysisillä tuotteilla. Vaikka 11-100 tuotetta ja ei. Tai no, okei, fine. Ei tämmöisiä, mä lähden vastaan. Ei nyt vielä, siis tää yrittää vissiin asennuttaa tämmöisiä lisäosia siinä. Mä asennan ne erikseen sitten, jos niitä tarvitsee. Teema, no se käyttää tätä 2023 tällä hetkellä. Tässä se ehdottaa, että asennat tämä WooCommercelle tehty, WooCommerce itse tekemä Storefront lisäosa esimerkiksi ja muita. Tai tämmöisiä, mitkä maksaa tältä näkyy hintoja, että niitä teemat voi maksaa kanssa. Mutta mä menen nyt tällä vakiolla. Tämä ei ole siis ehkä maailman optimien verkkokaupan alustaksi nämä vakioteema, koska verkkokauppa, no katsotaan, mitä se näyttää sen teemassa, mutta varmaan tulette huomaamaan, että se tulee olemaan ehkä semmoisia, että siinä ei niinku ole semmoista niinku
niin kuin, että se ei täydellisesti näytä kaikki nappalat ihan hyvältä siinä verkkokaupan mielessä siinä tässä vakioteemassa. Mutta no niin, nyt se on asennettu se WooCommerce. Toki siis tietenkin konfatkaa itse, jos olisit WooCommerce asentamassa, niin paremmin nämä. Mutta täällä olisi lisää kaupan tiedot, mä jätin nyt niitä vähän auki. Sivu näyttää nyt tällä hetkellä tältä. Eli ihan samalta. Ei tässä vielä ole mitään niin kuin radikaalia tullut. Mutta lisätäänpä tuote. Fyysinen tuote, eli yksi tuote. Tämä ei ole se muunnelma tuote, missä ei ole vaihtoehtoja, niin kuin me puhun niistä väristä ja semmoista, tai se painokoko. Eli täällä on tuoten nimi, tuotekuvaus, jepa. Seuraava. Tietoa tuotteesta, varastomäärät, toimitustavat, muut sellaiset. Ja lyhyt kuvaus, mikä tulee siihen niin kuin etusivulle suoraan jonkun tuotteen nimellä. Tuotekuvia. Joo. Tuotetägejä, mihin kategoriaan, kategorioita taas. Anteeksi, kategoriat on erikseen. Tuolla on vielä avainsanat. Avainsanat ja kategoriat. Ja sitten tietenkin tämä julkaisulomaakin. Noniin, hyvä. Mikä tuote? No niin, me oltiin nyt tehdään tämä nyt niin kuin, eli itse tehtyä makkaraa. Kai se nyt on itse tehty aina, mutta anyways. Sitten pitäisikö mun raasti vaan niin kuin tähän kysäistä, tähän kun sisältöä, niin pitäisikö tähän niin raasti, minä kysäisin kyllä ChatGPT:ltä radikaalisti tuossa vaiheessa, että kuvaile, luo tuotteen, itse tehdyn makkaran kuvausteksti. No niin, hyvä. Sillä kun se generoi sitä, niin jatketaan tähän näin. Minulla sen tuotekuvaan täältä. No, siirrön tiedostosta. Minulla nyt ei mitään makkaran kuvaa ole kätevästi, mutta minä laitan tuon Ankan kuvan tuohon pahoilla, niin minulla ei muuta ole tässä käyttää demona. No niin. Jep, katsotaan miten käy. Se ei ymmärtänyt ChatGPT mun toivetta. Olihan se kyllä vähän huonosti kirjoitettu, ymmärrän. Yes. No joo, voisin se tehdä vähän vaivalla ehkä tuon tuotteen, mikä on Pixabaysta nopea, että Sausake, eikö se niin kirjoita? Jep, tää on hyvä. Otan tuosta no. Download. Vähän pieneen maksimikoolla. Näin. Ja nyt siellä on ladattu sinne, niin ehkä myös kuitenkin vaan ihan tuo vielä, että se ei näytä niin pöljältä. Noin. Mutta että näitä just kuvia pitää generoida sopivia. Ja no nyt se hienosti lähti ymmärtämään. Että kun puhutaan verkkokaupan tuotekuvausteksistä, niin nyt se generoisi näitä. Hyvä. Aseta tuotekuva. Noin. Okei. Sitten meillä on otan tästä, nappaan tästä alkutekstin tähän lyhyeksi kuvaukseksi. Annapa mulle. Aina kun se generoi sitä, niin se ei anna silloin tehdä mulle sitä. Joo, mä otan myöhemmin se teksti tuosta. Kategorioita voisi laittaa lisää uusi osasto kuin makkarat. Makkara. Lisää uusi osasto. Niin mä tietenkin ruksataan sen makkaran tuohon, niin se näkyy siellä verkkopassa jakautuu kivasti makkarakategorioihin. Avainsana makkara. En tiedä, onko tässä nyt järkeä tälleen, mutta varmaan niin tiedät, ymmärrät, jos tavallaan olisi vaikka niin kuin, avainsana voisi olla no niin, poron liha. Ne auttaa vähän rajaamaan asiakkaita, sitten sitä täytyisi noin. Ja joo, joko se kirjoitti sen kuvaustekstin, kyllä hyvä, kiitoksia ChatGPT.
Eli tuossa tämä herkullinen makkara on valmistettu korkealakoista naudanlihasta. No, aivan sama. Haluan kelvata tähän demokäyttötarkoitukseen. Nui. Julkaise. Ja joo, katsotaanpa miltä se näyttää tuolla. Katsotaanpa miten se näyttää tuolla, miltä se näyttää. Katsotaan esikatsele muutokset, miltä se näyttää siellä kaupassa. Tältä näyttää. Hyvältähän tämä näyttää. Siinä on itse tehtyä makkaraa lisää ostoskori. Meillä ei ole siis kauppasivu, se ei ole vielä linkitetty sivuja tuonne ja ostoskorit puuttuu tuolta, mutta nehän me saadaan sinne tehtyä siten, että mennään sinne takaisin sinne, missä se nyt on, sivu ulkonäkö. Tässä on WooCommerce asennut tähän lisää asioita, niin tuolla valikkaamalla laajemmin. Niin mennään tänne muokkaa tänne, tähän muokkaimeen ja mennään tänne sivupohjaossaan ja mennään tuonne headeriin, missä meidän tämä päävalikko oli. Tänne laitetaan kauppasivu, jonka WooCommerce on luonut tämmöisen kauppasivun. Ja otapaankaan siellä ostoskoriikin vielä olemassa on. Ja muistaakseni on vielä olemassa semmoinen, kun WooCommerce asennutti tänne lisää omia lohkoja. Missä on WooCommerce? Tässä on WooCommerce tämmöisiä lohkoja. Niin kokeillaan, miltä tuo näyttää tuo minikartti, eli se pikkuostoskori tuohon. No, se voisi laittaa tuonne toiseen paikkaan vaan tässä listassa. Laitetaan tuon navigaation jälkeen. No, siirtää tämän navigaatio keskelle, tuo minikartti tänne reunaan ja näin. Jos se ostoskoritermihän on, ei ole nyt enää relevantti. Nyt kun voidaan refreshia, niin otsikko on nyt siirtyy keskelle tuohon, koska se nyt on tässä uudessa, niin se on keskitetty. Ja minikartti on tämmöinen. Eli tämä on tämmöinen. Siis näitä voi löytää muitakin varmaan, niin Pukarina tai muuten, mutta tämä on yksi, mikä täällä vakiona löytyy tämmöinen. Luotaan Start Shopping, joo, täällä johtaa suoraan sen kauppasivulle. Ja tässä on nyt meidän kauppasivu, eli tämä samainen kauppalinkki. Meillä on yksi tuote siellä, itse tehtyä makkara. Hei, yksi asia, mikä on täytyy muokata tuotemäärä. Osaako se kertoa, tajuakseni nyt tuo WooCommerce, että meillä ei välttämättä ole niitä hyllyssä. Mennään tuotelistaan, itse tehtyyn makkaraan. Kyllä siellä on varastossa niitä, koska tässä on nämä yleiset varastotilanne. Varastotilanne on, niin aseta määrä varastossa. Niin mä voin laittaa vaikka tuossa täpään, niin voin kertoa täällä, että mulla on niitä itse tehtyjä makkaroita täällä 5. Ja tallennetaan, päivitetään. Eli tavallaan estetään se, että niitä tilataan sitten vain 5. Normaali hinta 45 €, ei ole alennettu ollenkaan nyt. Ja toimituksessa mä mainitsisin, että paino on sanotaanko vaikka 1 kilon. Ja ei ole toimituslohkossa, niitä ei ole luotu. Ja voisi vielä ottaa, jos olisi se hinta. Eli nyt kun mä katson, niin se kertoo täällä 5 varastossa. Jos mä lisään sinne 5, en mä voi antaa enemmän kuin 5. 5 se kieltäytyy. Nyt jos mä lisään nämä ostoskoriin, niin mennäänpä ostoskoriin tästä. Niin yhteensä 225 maksuton toimitusvalinnat päätetään kassalla, siirrytään kassalle, niin täällähän mulla ei ole, pahoittelemme, maksutavat eivät ole käytössä tällä alueella, eli meillä ei ole mitään maksutapoja tarjolla tässä vaiheessa. Niin ne pitää käydä tekemässä sinne WooCommerceen. Eli WooCommercella on tämmöistä, kun tänne menee tänne asetuksiin. No varmaan olisi hyvä käydä läpi nämä etusivun nämä maksutapojen käyttöönotot. Tuossa annetaan neuvoa. Aivan täällä syötetään neuvoa, millä on maksutapoja. Tässä voidaan just ehdottaa, että mitä valmiina olisi olemassa, mutta jos te olette vaikka Visma hankkinut jonkun muun, niin eihän se pitää, että se varmaan tuon siivareina pistää muualla. Mutta mä otan tämän maksu toimitettaessa käyttöön. Eli silloin toisin sanoen, mulla on tarjolla mahdollisuus, että kun ihmiset tulee hakemaan, saavat itse tulla
hakemaan. Tai sitten me kuskataan se niille, niin sitähän tämä nyt tarkoittaa. Joo. On myös semmoinen, että noudan liikkeestä ominaisuus. Lisätään verotus. Oho, no tästä täytyy kyllä tarkistaa. Ei ole ekspertiisiä tuohon sanoa, mutta että niissähän voi tulla ne verolaskelmat mukaan. Siitä on hyvä katsoa semmoisia, selvittää miten ne on. Tämä mainostaa lisätä mainosta näille lisäosille. Niin me katsotaan nyt kuitenkin tärkeintä, mä sain tehtyä tänne asetuksiin. Niin täällä WooCommerce asetus on täällä, missä nämä kaikki maailman asiat asetetaan. Niin täällä on niin tässä mutta hei hyvä huomata, täällä on tämmöisen kanssa värkkät, niin täällä on tosiaan täällä on nämä niin välilehdet, mutta sitten täällä on vielä lisää välilehdet. Ja nämä monesti niin kuin, ei taho honaata tässä. Mennäänpä tuonne toimitukseen, niin meillä on täällä, joo, eli meillä on Suomi täällä, me muokkaan, niin siellä on maksuton toimitus Suomen sisällä. Tämmöisen teki valmiiksi meille tähän. Ja toimitusluokat, eli tämän sivun ei siis pitäisi nyt toimia ulkomailta käsin. Eli toimituspaikassa, jos mietitään, että mitä meillä on niin käytettävissä vaikka Suomessa. Lisää toimitustapa, niin nouta. No me palataan sen. Lisää toimitustapa nouta. Salli asiakkaiden nouta itse tuotteet. Joo, eli nouto on nollahintainen ja toimitus on maksuton. Tämä olisi ehkä pitänyt katsoa, korjata tuo. Pystynköhän me vielä toimitusta pitää muokata jossain vaiheessa. Tai voisin poistaa tämän. No mietin sen poistan tuon tuosta kokonaan. Niin meillä on pelkkä nouto tarjolla tässä meidän verkkokaupassa. Mutta just sitä mä tarkoitan, kun mä vihjasin silloin kerran, että joutuu joskus miettimään noita. Ja täällä on tämä maksutavat, eli täällä on tämä maksu toimitettaessa ominaisuus käytössä. Ja tänne voi tosiaan lisätä niitä lisäosina, tulisi niitä muita maksutapoja, niitä niin kuin vaikka se Klarnaa tai tämmöistä. Mutta meidän asennan nyt niitä lisäosia. Tässä hallinnointa maksu toimitettaessa. Voisihan me antaa sille nimen, että voisin muokata tätä, että maksu noudettaessa. Maksu noudon yhteydessä. Maksu noudon yhteydessä. Tällainen muutos. Tämä nyt on vähän. Eli tämä on semmoinen, että tämä ei ota sitä kantaa siitä. Tämä ei tule ottamaan tämän WooCommerce. Se pitäisi ottaa sen näyttää tänne asiakkaan näkökulmalle. Se näkyy, se lukee maksu noudettaessa. Jep. Katsotaanpa. Ei, tämä on eri juttuja, eli sitten edistyneessä on tehnyt jotain eri juttuja. Eli nyt me pitää katsoa, että miltä se näyttää, jos me nyt yrittäisiin ostaa sen verkkauksen tuotteen. Mulla on ostoskorissa nyt ne 5 makkaraa, ja mä menen sinne go to checkouttiin. 295 maksaa 5 makkaraa. Ja mulla on maksu noudettaessa. Joo. No minä kirjoitan tähän kuitenkin. Ei yrityksen nimeä laita tähän. Missä me ollaan laitamme tähän katuosoitteeksi kuitenkin tämä AMKin osoitteet tähän näin, eli postinumero 96 mikä on 300. Rovaniemi ja sitten tarvitseeko se puhelimenkin? Voi hyvänä, että tämä kysyy tämä verkkokauppa paljon asioita. Täytyy katsoa, mikä mun työpuhelimen numero tuohon noin ja
Ja katsoteeksi tulee tietenkin tuopi Jokiveellä 11. Ja kokeillaanpa nyt lähetä tilaus. Nyt se verkkokaupan-asetuksia on niin hätäisesti tehty, mutta että sinne meni. 5 itse tehtyä makkaraa ostettuna. Tilattu tänne meidän AMKin toimistoon. Tai, no siis tässähän onkin vähän tämä nouto tai toimitus on tämmöinen, niin kuin, pitäisi ehkä niin kuin, tätä asiaa selventää siinä tapauksessa. Mä en ole ennen tehnyt, mä oon tehnyt naksu noudettaessa jossain vaiheessa, mutta nyt tämä tarjoaa tämä WooCommercen uusimmat versiot näköjään tätä. No tämä laskutus on joo toki. Että tässä vaiheessa asiakkaalle pitäisi sanoa, että noudapa itse. Mutta katsotaan, miltä se näyttää täällä verkkosivulla nyt tämä. Eli nyt kun meillä on yksi osto, niin meillä on tullut tänne WooCommercen puolelle, niin täällä on tilaus pamahtanut siinä. Eli minulta on tullut tilaus tänne. Niin tänne kun kirjaantuu ja kattelee, ja näistä siis pitäisi tulla sähköposti jo. Ja täällä näkyy tämä tilaus. Ja nyt tässä vaiheessa sä voit katsoa, että okei, että joku osti niitä itse tehtyjä makkaroita. Se on noudolla. Ja eikä sitä muuta kuin, varmaan on veroitut olisi pitänyt säätää, eli asetuksia jää nyt paljon säätämättä, mutta että valitse toimintaa. Lähetä lasku. Nyt se ei välttämättä tiedä, en tiedä, saako se oikeasti lähettää, että tämä onnistuneesti, mutta se päivitti sen statuksen tuossa, tuon toimenpidestatuksen. Ja se on nyt käsittelyssä. Ja sitten jos ajatellaan, että jos se nyt noutaa sen, niin jossain vaiheessa tämä pitää kyetä sitten sulkemaan. Että voidaan todeta, että tämä on suoritettu. Ahos. En ole itse silleen niin verkkokauppaa pyörittänyt, olen asennellut niitä, mutta sitten hallinnassa on just tämä, että nyt pitää miettiä, että missä tämä on tämä. Uudet, missä tämä tapahtuu nämä että statuksen vaihdot näille, että mä saan tuon merkattua käsitellyksi. Ups, meni kyllä vahinkomainos. Yes, tuossa. Siinä se olikin. Ja nyt mä vaan täältä, että valmistunut. Sovitaan vaikka, että tämä on nyt niin kuin, tämä on prosessoitu tämä tilaus. Tämä on sinussa hauska, että kun näkyy, niin se lähettää asiakkaalle sähköpostia, että nyt on tilauksia toimittaa niin poispäin. Niin se voi olla, että se lähettää se sähköpostin, niin ehdottomasti tutustukaa siihen omaan verkkokauppaan, että miten se toimii, että saatte käsityksen just siitä. Niin itsekään on vähän aikaa testannut, että jos nyt tekisi oikean verkkokaupan, niin katselisin, että tilaisin ja katsoisin, mitä sähköpostia ja mulla sitten pamahti sinne luukkuun, kun tein eri toimenpiteitä, että kehitetään se workflow, just että miten prosessoi näitä tuotteita ja käsittelee niitä, kun ne tulee tänne sitten. Ja nyt itse mä luulen, että kun tässä vaiheessa, kun on tämän tehnyt, niin nyt täällä, ei tämä vaan mennä etusivulle, tai kauppaan, niin kaupassa on itse tehtyä makkaraa, mutta varasto on loppunut, eli ne kaikki 5 oli nyt ostettu pois. Tässä vaiheessa pitää sitten mennä sinne tuotelistaan ja käydä, jos niitä makkaroita ilmestyy itse tehtyä lisää, niin käydä. Itse asiassa hei, onkohan tuosta pikamuokkausominaisuutta? On, pikamuokkaus. Niin täällä varmaan jossakin on semmoinen tuossa tuotemäärä. Takaisin uudelleen 10 päivitä. Ja tarvitsee niin vähän nopeammin päivitettä. Noin. Ja joo. Eli sitten kun näitä tuotteita tekisi lisää tänne, niitä näpsiä tekee kuvia, niin kuin tekeepi vaikka miten täällä on Wigelissä on esimerkiksi tässä näitä tuotteita luotu, niin sitten tunnistatte varmaan huomaatte nyt, että hyvin niin kuin näyttää samalta kuin tämä tuotesivu tässä. Tämä on tämmöinen WooCommercen tuotesivurakenne, jonka tämä
jota tässä Wikelisigtissä käyttää. Ja täällä voidaan just tehdä etusivulle, niin kuin näet, tästä kun laitan tehdä sivua paremmaksi, jos tuo etusivulle haluaisi muutaman tuotteen mainostuksen tähän näin, niin mä menen vaikka, että painotusta muokkaa sivua nappia, niin mä voin lisätä tähän vaikka tämmöisen WooCommercen jonkun tuotteita listaan. Katsotaanpa tästä vaikka tällainen WooCommercen lisäosia, niin täällä olisi vaikka Featured Products, eli suositeltu tuote näkyy. Mä vaan tuohon valitsin vaikka itse tehty makkara tähän, laitan tähän. Ja hei, tähän ylle mä laitan vielä, että lisää ennen, niin tehdään tähän otsikko. Niin. Tai tuotteitamme. Niin kuin vaikka näin. Tai no niin, anyways, tuotteitamme. Tai vaikka osta tälle keväälle. Näin. Ja nyt katsotaan, miten se näyttää se sivu sieltä edestä. Tämän näköinen. Joo, eikö tässä ole? Onko lisää kysymyksiä? Menikö vähän vauhdilla? Mikä tässä kommenttiin liittyen? Saatteko vähän kuitenkin kuvaa pikkuja, kun mä värkkäsin tässä? Että... Joo, tämä oli kyllä hyvä tämmöinen pikaesitys tästä, että miten tämä toimii, mutta tosi hyvin sai niinku semmoista, ainakin itse sain niinku kiinni siitä, tälleen kun konkreettisesti näkee, että mitä siellä tapahtuu. Joo, minä just mietin tuossa, että joo, meni vähän värkäs, mutta hyvä, kun tulee sellaisia tiettyjä ongelmia, niin se itse vähän kivahti jarruttaa sitä vauhtia itselläkin siinä, että kaikki meni niin täydellisesti. Kun se oikeasti tekee, niin tämä WordPressin muokkaaminen on aina sellainen fiilis, että täällä on jotakin, joutuu vähän värkkäämään. Silleen, mutta ei se, se on vähän kaikessa, kun tekee tämmöisiä leiskoja, niin kuin tässä asettelee näitä juttuja tai yrittää kaupassa just miettiä, että miten mä sen postitustoimitukset laitan tai mietin. Niin niitä joutuu sitten, sitä se on se elämä sen verkkokaupan kanssa osittain, että minkälaiset on ne maksutavat enää. Kyllä. Ja, olisiko siinä varasto, niin sen, miten siinä se varastokirjanpito toimii? Minkä tyyppinen siinä on? Onko sinne mitä kaikkia mahdollisuuksia? Joo, se pääsee, että siis laajennettavuuksissa saattaisi olla jotain ominaisuuksia, voi olla tässä, kun mennään oikein syvälle päätä, koska tässä on nyt tämä, mitä mä pystyn näyttämään just peruslevelin, että näin tämä verkko, eli silloin kun sä teet, eli se on käytännössä just tätä näin, että sit sä kun sä teet tätä tuotteita, niin sun pitää sitten itsekään päivittelemään näitä määriä täällä, eli se ei synkronoi tietenkään suoraan minkään varaston kirjanpidon kanssa, tai jos on vaikka Exceli, missä on pyörittänyt vaikka, että mitä mulla on, niin voi olla, että täällä on tämmöisiä, täällä on tämmöinen tuo ja vie nappi. Niin mä mietin, että tätä voisi olla hauska, että itse hyödyksi voisin kuvitella tietyllä tavalla. Tämähän vie tämmöiseen, vie kaikki sarakkeet, kaikki kyllä vie. Eli tämä lataa tämmöisen, katsotaan mitä tämä toi tänne. Eli tämä toi tänne Wordiin, niin tämmöisen, mä käytän pilkulla eroteltu. Eli mun täytyy sitten pilkkoa se sillä, missä se on se data, text to columns, niin delimiter on, next, niin se on se komma. Finish. Eli täältä tuli Excel-taulukko. Mutta siis kun mä tarkoitan, että jos tällä tavalla pystyy viemään, niin samalla tavalla pystyy varmaan tuomaan. Kyllä. Mutta sitten se pitäisi olla varmaan ne sarakkeet pitää aika mätsätä, että sinne voisi tällä tuontinapilla voisi tuoda, jos me valitsen vaikka tämän saman Excelin, minkä myös äsken toin, näin, niin jatka. Katsotaan, mä en ole siis aikaisemmin käyttänyt tätä, mutta tämähän on hyvin osannut löytää nyt just näitä. Jos nämä sarakenimet on samat, niin se on löytänyt ne mätsävät nimet sieltä, koska tämä on itse tehnyt sen. Ja sitten vaan otan käynnissä tuontituottelu, niin tähän teoriassa pitäisi yksi tuote tuoda lisää. Jes, tuotiin yksi tuote. Hyvä. Näytetäänpä. Nyt mulla on 2 itse tehtyä makkaraa. Eli mä en tiedä, missä se kuvalinkki on onnistunut hyvin tuomaan. Mä luulen, että siinä on linkki tuohon kuvaan sillä tavalla varmaan siinä Excelissä, että se, nyt kun mä suljin sen Excelin tuossa, mutta siis se varmaan tallin sen polun tähän kuvatiedostoon. Delimiter next ja komma. Finish. Niin täällä jossakin, olisiko täällä missään näkyy se kuva
sieltä. Ei, tuossa on, joo. Eli jos me kopioin tuon linkin, niin se varmaan, joo, se on kato linkkinä siirtynyt sen kuvan, eli se oli kato linkki sinne mun sivulle se kuva. Joo. Eli kuviahan ei luultavasti itse pysty, ellei niitä on ladannut tänne mediaan, että ne pitää sitten ladata ne tuotekuvat tänne mediakirjastoon sitten tuoda tänne niitä, mutta tänne voi vaikka raahata kerralla monta. Niin kyllä tolleen, niin toi on minusta semmoinen myös, mikä tuli itsellekin tuossa yhdessä toisessa jutussa esille tavallaan tuo varaston yhdistäminen. Toivottavasti tuo nyt vastaisi siihen kysymykseen edes jonkin verran, että voi Kyllä. kerralla tuoda, ei tarvitse niin näpytellä jokaista erikseen. Joo. Olisiko meidän kuulijalla ollut mitään kysymyksiä? Tai Mikolla vielä jotain lisättävää? Ei ole kysymyksiä. No niin. Joo, eipä tässä tukse. Jos katsoo näitä steppejä takaisin, niin mä pohjatietä vähän skippasin ohi. Teoriassa mä voisin jopa vinkata, että jos haluaa katsoa sitä enemmän, niin muista kun me tehtiin se, onko se nauhoitushan jossakin saatavilla? Joo. Vasaama edeltävä. Niin siinä mä kävin läpi tämän tämmöisen pohjatietotermistön. Näin samoja termejä kävin läpi, mitä siellä on. Et nyt mä niin panostuin enemmän tähän käytännön esimerkin tekoon. Mutta web-hotellin hankkimistakin hyvin hatarasti ohitin, mutta nyt mä niin painostin enemmältikin tähän asetukseen, joten joo. Siinä mielessä niin kun katson vastaan, onko minulla mitään lisättävää tähän, niin nämä on aika lailla nämä pointit tässä. Sitten näitä täällä pyöritellään, sulla tulee tänne listaa tuotteita ja värkätään niitä, niin kyllä se vähän semmoinen pitää muistaa, että jos ei aio tehdä semmoista linkityksiä noihin, tai jos mä en tiedä löytyykö kuinka hyvin, minkälaisia työkaluja, että olisi joku automaattisesti ohjelmia, mutta silloinhan pompataan niin tavallaan tietotekniikassa vielä sen niin lisää levelille. Ei niin tavallaan, että jos olisi joku varastokirjanpito ohjelma. Kun mä voisin kuvitella, että aika pienellä firmalla se on vaan niin joku Google, niin tämmöinen joku taulukko-ohjelma tai joku tämmöinen. Niin just se, niin kuin, kyllä niissä voisit laajentaa, että jos firma kasvaisi tosi isosti, niin tänne pystyy ostaa rahalla ohjelmia tai värkkäämään semmoisia, jotka sitten enemmän kuin neuvottelee niiden sun omien muiden järjestelmien kanssa. Mutta se on tavallaan, joo, se laajenee kyllä tosi isosti eteenpäin, mutta sitten puhutaan niin kuin taas semmoista aivan omista järjestelmistä. Joo. Joo. Mä oon ihan tyytyväinen tähän mun rantavetikan lihaliikkeeseen. Kyllä. Tämähän tuli ihan hyvä. Täällä on makkarat myynnissä. Niin. Kyllä. Kiitos tästä. Joo. Tämä on tämmöinen hyvä aloitus tälle meidän webinaarisarjalle. Ja tosiaan voisin jakaakin tuohon, kun osaisin käyttää itse tätä. Mistä meillä jaetaan näyttöä? Niin, minäpä pannaan stoppi. En tiedä, pitääkö mun paussettaa ennen kuin. Tuleeko se sulle se vihreä nappi ja share screeni sinne? Joo, tuli. Niin voin näyttää tuosta sitten, että mitä meillä on edessä tässä webinaarisarjassa. Eli siellä on sitten Tiia Muotkavaara nyt kevään aikana on luvannut pitää meille 3 webinaaria tähän lisäpotkua porokauppaan webinaarisarjaan, ja siellä aloitellaan tuossa vajaan kuukauden päästä hyvillä laskutuskäytännöillä ja laskutuspalveluilla. Sitten on kuun loppupuolella sosiaalisen median hyödyntämistä sitten tässä markkinoinnissa, ja sitten tuolla toukokuun puolivälissä niin päästään kuulemaan, kuinka sitä poroyritystä tarinallistetaan ja sitten sellaisia eettisiä myyntiväittämiä. Niin näillä sitten ainakin jatketaan, mutta mahdollisesti juurikin tuosta varastokirjanpidosta ja vastaavasta sitten koitetaan saada myös jotain sitten poropuolelle vinkkejä. Mutta minä kiitän. Voidaan alkaa lopettelemaan tälle iltaa, jos ei ole kommentteja. Niin. Ei mitään, rohkeasti vaan tosiaan kokeilemaan niitä. Tai en tiedä, voiko se noin vaan syöksää web-sivun kokeiluun. Varmaan pitää olla se ajatus ja kaikki muu siinä. Mutta aletaan tietenkin, jos tätä katsoo, niin on aikeessa harkitsee ainakin, tai ellei ole jo sivut. En tiedä, mitä tämä auttaa niitä, joilla on jo sivut, mutta
No ainakin mä näytän, että sä teet WordPressin uusia ominaisuuksia, niin meillä on pikkasen liittyen niihin lohkoihin. Kyllä. Ja meillä on tässä Vasama-hankkeessa mahdollisuus myös tulla paikan päälle, että jos jollakin on nettisivut, on olemassa verkkokaupat nettisivut ja haluaa niihin jotain apua ja vinkkiä, niin voidaan tulla ihan Niin hankeporukalla paikan päälle. Joo, sehän olisi mielenkiintoista selkeästi niin tavallaan katsoa, jos täsmentää kanssa. Joo, kyllä. Että jos, vau. Joo, siihen on mahdollista sitten, jos löytyy joku. Koittanut olen kovasti markkinoida, että on mahdollisuus tupailtoja pitää, mutta jospa me vielä löydettäisiin tälle keväälle tai sitten tuonne loppukesälle kautta alkusyksyyn. Joo, nämä insinöörinä olisi kiva ratkaa konkreettisia ongelmia. Se on työkuva. Se on ihan hauskaa. Joo. Niin, että mitä vaan. Kyllä. Mutta kiitos. Minä lopettelen nyt tuon nauhoituksen. Vielä keksin, että tuoltahan se loppuu.